Spesia Uusikaupunki on pieni, mutta pippurinen paikka. Oikeastaan kuka tahansa tulee meille vierailulle, niin aina sanoo sen, että kun teillä on niin ihana tunnelma, teillä on niin jotenkin lepposaa ja mukavaa, tänne on kiva tulla. Ja se, että meillä on niin mukavaa, niin se tulee kyllä näistä opiskelijoista, mutta myös henkilökunnasta. Kaikki auttavat toisiaan ja meillä täällä ei todellakaan kiusata ketään. Me opitaan asioita tekemisen kautta. Opetuksessa on tärkeä juuri se jokaisen opiskelijan yksilöllisyyden ja yksilöllisten tarpeiden huomioiminen. Olemme täällä aina saatavilla ja läsnä opiskelijoille koko koulupäivän ajan. Eli meillä on viikoittain tuommoinen ohjelma, joka suunnilleen tehdään se suunnitelma etukäteen niin, että he vähän aina tietää, että tiistaisin on aamupäivällä liikuntapäivä ja keskiviikkoisin ollaan yleensä sitten työpaikoilla harjoittelemassa ja torstaisin on duunilaa ja perjantaisin meillä on aika usein joku retki tai vierailupäivä. Me opetellaan täällä käytännön taitoja, kuten välipalan tekemistä, siivousta ja pyykinpesemistä. Mä tykkään jotenkin keittiöhommista, kun siellä saat niinku tehdä välipalaa. Meillä on kauhean innokkaita opiskelijoita. He on tosi kiinnostuneita kaikesta mahdollisesta, mitä tietoa ja taitoa he vaan voi saada. Mulla oli paras asia viikossa on duunilla. Siellä on erilaisia työjuttuja, mitä opiskelijat tekee. Duunilassa pakataan, lasketaan, pakataan uudestaan ja laitetaan tarroja ja nidotaan. Toi on aivan ihanaa, mistä he tykkää paljon, on toi kädentaidot. On virkkausta ja koneella ompelemista ja vähän käsinkin on ommeltu ja niin ollaan vähän puuta työstetty tuolla myös. Mä oon meidän keväällä tehnyt yhden jumpakasin. Täällä mä oon niinku oppinut virkkaamaan viime vuodesta lähtien. Spesia Uudessakaupungissa me ollaan hyvin aktiivisia. Me tietenkin tehdään erinäköisiä juttuja täällä koulun sisällä, mutta sen lisäksi me myös käydään paljon koulun ulkopuolella. Eli ihan jo nämä meidän työpaikkavierailut. Sen lisäksi meillä on tosi hyvät ulkoilumahdollisuudet tässä. Yksi tärkeä on meille toi ihan meidän lähileikkipuisto, josta me vietetään oikeastaan suurin osa meidän ulkotauoista. Mutta sen lisäksi tuossa on ihan ulkoilun kuntosali. Ja meillä on suht lähellä tuossa yleisurheilukenttä, meillä on frisbee-golfkenttä tuossa, että meillä on niinku oikeasti tämmöiset liikunnalliset mahdollisuudet on. Mutta ne on tässä kuitenkin hyvin lähellä. Spesia Uuteenkaupunkiin kannattaa tulla opiskelemaan, koska olemme täällä juuri sinua varten. Täällä saa niinku kavereita, ystäviä, tukea, auttamiseen. Jos ei tiedä, niin menee kysymään aikuisilta niinku neuvoa. Mun mielestä tärkein asia, mitä me voidaan opettaa nuorille, on hyvä itsetunto. Ja se, että jokainen riittää juuri sellaisena kuin itse on. Spesia Uudessakaupungissa kannattaa opiskella, koska täältä saa hyvät eväät elämään. Spesiassa saa kaikki loistaa.